Onko miehen mahdollista aloittaa baletin harrastaminen? Siitä otetaan tänään selvää. Onko balettitossuilla mahdollista kävellä ensikertalaisena ja kuinka pitkään? Näistä asioista otetaan tänään selvää. Mä haastan sut nyt kävelemään salin päästä päähän noi kärkkärit jalassa. Jos tää video saa 10 000 likee, niin mä teen baletin alkeiskurssin. Oikeesti? Tässä olisi nää kärkkärit. Mä irtisanon itteni tästä vastuusta, koska yleensä ensikertalaisille ei ikinä anneta noita kokeiltavaksi, koska siinä voi mennä nilkka tosi pahasti. Mä otan sen riski. No, me voitais ihan aluksi mennä tonne pukuvarastoon etsiä sulle joku vaatteet tähän. Okei. Lähdetään. Mites kauan sä oot balettia harrastanut? Siis mä just eilen laskin, että 18 vuotta. 18 vuotta? Kyllä. Wow. Aika jäätävän pitkä aika. Tuo on pukkari miehet. Kyllä. Onko paljon miehiä? No maksimissaan 2 miestä on ollut niin kuin meidän ryhmässä. Nyt meillä on niin kuin 1 poika meidän ryhmässä. Okei. Olisiko tilaa, jos tuli? Totta kai. Oi. Kommentoi, jos musta tulee uusi balettitanssija. Ja primo balleriina. Siinä voisi olla. Jep. Nyt päästään tänne balleriinavarastoon. Täällä on kaikki, niin kuin, mistä mä aina lapsena haave. No mitäs kaikkea täällä on? Shortseja, sinisiä haalareita, hameita. Joo, ja sä muuten laitat yhden tommosen hameen päälle. Enpäs kuule tiedä. Kyllä sä muuten laitat. Näin se homma menee. No. Sä tulit testaan palettia, niin sä tarvit hameen. Hitto. Mikä video tästä nyt oikein tulee? Pistetään nyt palettihame päälle sitten. Täällä on tämmösiä pitkiä. Toi voi sopia mulle hyvin. Näitä voi laittaa vaikka silleen 2 päällekkäin, että se menee vähän niin kuin enemmän silleen ylöspäin. Tää just pieni samaa. Tästä näin kato, pari päällekkäin, niin kyllä tää tulee hieno. Sos. Sä saat siihen päälle vielä tämmösen pinkin. Eikö se ollut näin, että sä olit baleetissa voittanut kultaakin hiljattain? Joo, onko siitä nyt viikko vai pari, niin olin estradissa. Mitä tarkoittaa estradissa? Se on sen balettikilpailun nimi. Se on yksi ihminen, joka kultaa voittaa ja se on nyt sulla. Mitkä on oikein fiilikset? No siis ihan hyvät fiilikset, koska se meni tosi hyvin. Mua jännitti ihan sikana ja mä olin niin varma, että mä kaadun siellä lavalla, mutta en kaatunut. Onneksi alkaa ja kiitos. Sitten kohti seuraavia kisoja. Milloin on seuraavat kisat? No me just kuvattiin meidän ryhmällä niin eilen tonne Kajaanin kisoihin, niin video, sinne on videokarsinta, että sit jos me päästään siitä läpi, niin sit me päästään Kajaaniin. Okei. Voinko mä hakea siihen kanssa? Aivan. Olisiko mun niinku oikeesti mahdollista hakea? Itse asiassa se meni just eilen kiinni se, mutta sä voit hakea johonkin toisiin kisoihin. Kato, pistät vaan tohon puhelimen kuvaamaan ja teet tästä balettivariaation ja sitten sinne vaan. Okei. Mennään vähän reenaamaan. Hei, toihan sopii. Sulla on kato punainen paita ja pinkki hame. Alakautta. Ah, joo. Tää kans niinku alakautta. Just tolleen. Ja vaan tää vähän tähän päälle. Käyttääks sitten miehet esityksissä näitä? Ei. Noniin. Nice. Noin. Noniin. Mahtavaa. Mulla ei ole koskaan ollut näin miehinä olla kuin tällä hetkellä. Toi on jätetä. Kokeillaan. Piruetti voidaan niinku aloittaa silleen viidennestä. Noi! Suomen ensimmäinen YouTubettava ballerina mies. Mites kädet, voiks ne olla näin? Noni, siellä. Niin. Näin. Joo. Hyvä! Kokeillaan. Jos sä laitat jalan tolleen, niin niinku... Oh my god. Niin, mut varovasti. Vitsi, miten paljon se tuntuu. Kun noi ei ole sulle millään tavalla sopivat tossut, niin sit jos nois sulle sopivat, niin ei se tuntuisi niin pahalta. Ja sitten siellä pidetään niinku yleensä pehmusteita siellä välissä. Nyt mä oon valmis esitykseen. Se on kyllä niin huonot tossut sulle. Okei, näin vaan. Jos niinku täällä olisi joku oikea balettiopettaja, niin sä saisit niin niinku raivarit tässä. Ei ikinä sais antaa tolle ensikertalaiselle kärkkäreitä. Oi. Mitä ihmettä? Sä kehityt silmissä. Tää on hauskaa hammaa. Tää on sun laji. Tää on ihan urheilulaji.
cheerleadingia vähän sekaan. Sun täytyy aloittaa baletti. Mä haastan sut nyt kävelemään salin päästä päähän noi kärkkärit jalassa. Salin päästä päähän? Kyllä. Ihan totta. Ei sen vähempää eikä sen enempää. Pitäskö muuten? Pitäs. Siis toi sattuu muutamakin askel noittenkaan aika paljon. Lähdetään käppäilemään. Voi hyvänen aika. Kaikki baletin opettajat voi tulla sit murhaan mut, kun mä oon laittanut sut tekemään tätä. Alhaalla käden ennemmin, joo. Joo. Päästä päähän, haaste otettu vastaan. Jos sä kaadut, niin vaan jatkat. Mä kävelin vähän matkaa tosta noin ja sattuu vieläkin niin kuin tuntuu oikeesti. Tää on iso haaste. Mut kyllä siellä salilla on tottunut kipuun ja näin poispäin. Ei mitään, lähdetään. Vitsi mikä vauhti! No niin, puolesvälis. Jatkaa. No niin, hyvä. Ja siellä! Ui! Oh. Meidän taju lähtee. Wow. Tuli paha haaste suoritettu. Tää sun haave on niin. Oh. Ei kustella sinne ollenkaan, minne takapuolelle. Wow, mikä suoritus. Viivi vielä näyttää, että miten tätä balettia oikein harrastetaan. Näin laitetaan balettitossu kiinni. Kyllä. Oikeaoppisesti. Ja sitten tää pitää aina piilottaa tänne. Aina noin. Niin se. Niin toi, et sitä ei saa näkyä noin. Oi! Kauanko meikäläisen tarvis käydä reenailemassa, että menis piruetit sun mielestä? No mä sanoisin, että ehkä joku pari vuotta. Pari vuotta. Joo. Ja sit alkaa menee tossulla piruetit. Kyllä sulla varmaan nopeamminkin menis, jos sä niinku oikeesti kävisit just kärkkäritunneilla tekemässä. Niin. Et siis suurin asia on se, että kun sä aloitat, niin sun nilkat ei ole niin venyvät, että sä pääsisit tänne niinku boksin päälle. Niin ja sit tosi monet on silleen, että ne ei niinku pääse sinne asti. Niin sit se on vaikeeta, jos et sä vähän niinku pääse tonne kärjelle. Kiitos Viivi. Kiitos. Oli hauskaa. Oli hauskaa. 6/5. Kyllä. Jos tää video saa 10 000 likee, niin mä menen paletin alkeiskurssiin. Oikeesti? Please, liketkää. Mä haluun nähdä sen. Älkää. Hyvä, älkää tykätkö. Kiitos, katsois video ja heippa. Moi.